Hei kaikki! Osa teistä mut tunteekin, mutta ei läheskään kaikki. Eli mä oon Marjo Myllykangas Pulkkilasta. Opiskelen Siikalatvan lukiossa toisella luokalla. Olisin tällä hetkellä kuulun 12 ryhmään, mutta olen tällä hetkellä kuitenkin Pohjois-Saksassa ja opiskelen täällä lukiossa toista luokkaa. Olen vaihto-opiskelijan järjestön YFU kautta ja lähdin tänne viime elokuussa ja palaan ensi heinäkuussa. Palun jälkeen jatkan Siikalatvan lukiossa vielä 2 vuotta. Mua kuitenkin tänään pyydettiin kertomaan Siikalatvan lukion kansainvälisyydestä. Eli meidän lukio todellakin on kansainvälinen. Meiltä esimerkiksi lähtee vaihto-opiskelijoita ja meille myös tulee vaihto-opiskelijoita. Ja pienistä lukioista on tässä asiassa todellakin hyötyä. Meillä opettajat auttoi mua ihan hirveästi mun vaihtoon lähtemisen kanssa ja ne oli aina ihan mun tukena. Ja meillä voi täällä pienessä lukiossa opiskella todella intensiivisesti, koska tämä on niin pieni. Ja mä sain 2000 euron stipendin mun järjestön kautta, joka edellytti mua lähtemään Saksaan. Ja te, jotka olette harkinnut lähtemään vaihtoon, niin harkittakaa sitä vieläkin ja alkakaa puhumaan vanhempienne kanssa. Tämä on kumminkin yli 10 000 euron juttu. Ja harkitkaa sitten maata tarkkaan, minne maahan haluatte lähteä. Mä en todellakaan suosittele USAa esimerkiksi. Se on todella massakohde. Ja lähtekää mieluummin johonkin eksoottisempaan ja ottakaa ihan oikeasti ihan johonkin uuteen juttuun. Ja mun vuonna ei myönnetty ihan hirveästi stipendejä, sitä oli todella vaikea saada. Mutta esimerkiksi tänä vuonna on myönnetty tosi paljon stipendejä. Ja tämä mun järjestö on perhe- ja koulujärjestö, eli mä asun normaalissa perheessä, johon kuuluu äiti, isä, 2 siskoa ja 1 sisko, joka on Norjassa vaihto-opiskelijana. Ja mä käyn normaalisti lukion 2. luokkaa täällä. Miksi mä halusin lähteä vaihtoon? Mä halusin oppia elämän normaalia elämää toisessa maassa, toisen kulttuurin, kielen, ja edistää Suomen välistä kansainvälisyyttä muiden maiden kanssa, ja mä halusin pois Suomesta. Ja mun kuulumisia ehdottomasti saa lukea mun blogista, joka on marjosaksassa.blogspot.fi. Ja multa saa tulla ihan ehdottomasti kysymään kysymyksiä ja ottamaan yhteyttä muhun. Ja ettikää vielä lisää tietoa vaihto-oppilaisjärjestöistä netistä, kuten YFUsta. Ja ensi vuonna, kun mä tuun takaisin Suomeen, niin mä ihan ehdottomasti autan teitä enemmän kaikessa. Ja tervetuloa Siikalatvan lukioon. Tschüss!